Jos työmaalla on kosteutta liikaa tai kuuma, niin kosteus tietysti hidastaa kuivumista ja estää seuraavien työvaiheiden tekemistä. Jos taas olosuhteet on liian kuuma tai kostea, niin se tarkoittaa työntekijöille enemmän taukoja ja tehottomampaa tekemistä. Olen Kari Kangasmaa, toiminimenä rakennuttajapäällikkö OP Kiinteistösijoitus Oy:stä. Mun tehtävä on ollut niin vakuutusyhteisöille kuin OP-rahastoyhtiön kiinteistöjen sijoittamille rahastoille rakennuttaa uudisrakennusinvestoinnit Suomessa. Seuraavan vuosikymmenen aikana rakennusalanhan pitäisi kehittyä vastuullisen näkökulmasta paljon. Tulee uusi rakentamislaki, jolloin kaikki hiilidioksidipäästöt hankkeissa pitää laskea, pitää dokumentoida, pitää todentaa, että päästään tulevaisuudessa rajoihin arvoihin ja sitä kautta rakennusalan tulee edelleen kehittää runsaasti innovaatioita. Geolohan on yksi hyvä esimerkki siitä, kuinka alalla on keksitty uutta innovaatiota, joka nimenomaan sinne työmaapäähän ja työmaa-aikaan on tuonut helpotusta työmaataisiin päästöihin ja sitä kautta myös hiilidioksidipäästöjen kokonaisuuteen. Lisäksi se ottaa huomioon myös sosiaalisen vastuun, eli parantaa työntekijöiden työmaavaiheen tekemisolosuhteita. Hankekehitysvaiheessa riippumatta siitä, että kuka tekee tai millä urakkamuodolla tehdään, niin meidän pitäisi suosia tämän tyyppistä geolon tapaa käyttää maalämpöjärjestelmää, runkovaiheen ja sisävaiheen kuivattamista työmaa-aikaisen lämmityksen osana. Eli ei pelkästään käytetä talviaikana lämmitysenergiaa ja lämpöenergiaa, vaan myös terveydenhuoltokoululla syötetään reikiin takaisinpöenergiaa, silloin kokonaisenergiatalous pysyy hanskassa. Se, että työmaavaiheessa jo on käytetty sitä maalämpöreikää, niin ei sitten tietysti ole pois siitä, mitä talon elinkaaren aikana sieltä tarvitaan. Päätös geolon käyttämisestä pitäisi minusta tehdä mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, heti kun on varmuus siitä, että kohteeseen tulee maalämpö. Geolon kannalla olen ihan kypällä niin sanotusti.